Sinänsä kyllä aika uskomatonta, että tännekin pääsee, mutta on tää kyllä mahdollista ihan lentomallin avulla. Siis ottaa vaan ihan lentomallin kauniiseen käyttöönsä ja sitten niin lentää tälle puolelle. Eli tuossahan noi on ton noin tuo metsän seinämän takana toi, mikä se on se pohjoisjäätävi. Mut sen sijaan tästä, jos se lähtee menee tänne päin, se täytyy olla aika tarkkaa vain. Tuolla se alkaa vähän hahmottua. Tässä kohtaa se on. Tässä tuleva maanpinta, mikä lähtee juuri noin jaloista tonne päin noin, minne minä nyt katon, niin tuossa toi maanpinta ei ole enää semmoista läpi semmoista, että sitä voisi käyttää, että siinä voisi niinku kuljeksia miten sattuu. Vaan lopputulos on se, että jos menee tuosta tonne päin, niin tuosta putoo ton maan pohjan läpi ja spawnautuu omaan kotiinsa. Siis tässä nyt sitten harmaa helvetti. Eikä semmosiakin voi tässä pelissä nyt sentään olla. On kylläkin joku bugi, että voi puota tällä ilman, että se vaan on autu omaan kotiinsa. Mä veikkaan, että tämä harmaaseen helvettiin putoaminen on bugi tässä pelissä, jota ei oo vielä korjattu oikein täysillä. Palataanpa ylöspäin. Vittu! Kuinkahan paljon minä tossa oikeastaan putoasi? Nyt ollaan taas maan pinnalla ainakin. Mut tässä tää vinossa oleva nurmikko, mikä on tässä kohtaa, niin sähtänä! No niin. Niin tää tässä, niin on sosta kiinteetä aluetta. Tossa taas tuolla on semmoista. Tässä tuolla sitten on. Tuolla päin, missä näkyy noin merkkivalot. Hei, mitä? Mihinkä minä nyt päädyin? Mä pääsin tuon seinämän läpi juuri tuosta kohtaa, missä on toi noin toi metsäreuna tollai. Mä just näytän miten se niinku tapahtuu, jos pääsen päinvastaiseen suuntaan. En pääse, eli se on aika hyvin se kyllä. Tältä puolen minä tulin kuitenkin tälle puolelle, jossa olen nyt. Aikamoinen. Mm-hmm.
vitti! Voi vittujen vittu! On nyt niinku tällä alueella, tällä missä on tää tossa toi matalempi metsäreuna.